Terve. Se on kahvipaussi aika taas. Ja tai no, tää on taas tää ongelma, että koska kukakin kattoo netissä roikkuvaa pätkää. Nyt kun mä kuvaan tätä, niin ollaan Tapanin päivässä, eli hyvää joulua. Ja vielä parempaa tulevaa vuotta. Mutta jos sä katsot tätä myöhemmin, niin ihan se ja sama hyvää vappua ja pääsiäistä ja juhannusta ja olikohan ne tärkeimmät suomalaiset pyhät aika pitkään siinä. Niin tai näin, niin mennään kahvin merkeissä. Kuuma, poppa, poppa. Meillä on kakarattellossa. Tässä yritetään rakentaa taas semmoista treenimotivaatioa ensi kesää varten, kilpailukautta varten noiden Greitten kanssa. Tämmönen. Mut oleellisempaa on tämä. Näkyyks? Tuodaan vähän lähemmäksi. Kai siitä jotain selvää sai. Meidän perheen oma joululahja itseltä itselle. Joka tapauksessa. Nyt kun oli joulu, niin ruokintapuolellahan oli miljoona uhkaa, mitkä tappaa. Tai voi sairastuttaa koiran. Maksalaatikko, luoja varjelle, siinä on sokeri. Sehän tulee ja tappaa ihan välittömästi. Ja vielä pahempaa, jos siinä on rusinaa. Ja herranen aika sentään, jos joulupöydässä on ollut väskynä soppaa. Tunteeksi kaikki murresanan? Joka tapauksessa luumu, rusina tai luumu, rusina, soppaa. Riisipuuron tai jonkun muun kanssa. Ainakin Lounais-Suomessa jonkun verran paljonkin. Ainakin ennen käytetty. Rusinat tulee ja rusina tappaa. Kinkun rasva. Luoja varjelle, sehän vasta myrkky on. Siinä on suolaa niin paljon, että koira kuolee välittömästi, plus se rasva paukauttaa tehokkaammin haiman, kuin mitä kesällä grillimakkaran jäämät, mitkä nekin oli aivan täyttä myrkkyä. Kinkun luu, jos se on nostanut potkallisen kinkun, sehän nyt tappaa sit välittömästi. Se on imennyt vielä enemmän suolaa sisälleen, plus sit se, että se on poikittain kitalaiskurkus, aiheuttaa vattaan tukokseen ja niin poispäin. Maailma on uhkakuvia täynnä. Meillä on... Mitäs Peppi nyt on? Se on 2002 syntynyt. Laskekaa äkkiä, minä osaan laskea päästä. 13,5 vuotta, kun se on elokuussa syntynyt. Täyttää siis ensi kesän 14. Taitaa mun ymmärtääkseni, muistaakseni... Siis mä oon hirvittävän huono muistamaan tämmösiä. Anteeksi hirvittävästi kaikki tutut ja tuntemattomat ja niin poispäin. En minä muista koskaan, mitkä koirat on mistäkin pentuista puhumattakaan, että koska ne on syntynyt. Mua kiinnostaa se koira vaan... sellaisena yksilönä. Meidän pennut on tällä hetkellä 8 kuukautta, ne on ollut kohta varmaan 5 vuotta 8 kuukautta, ne tulee olemaan taas seuraavakin 5 vuotta 8 kuukautta, kai ne rupeaa olemaan jotain 10 kuukauden paikkeilyä. Eli nämä meikäläisen aikajänteet on aina semmoisia hiukan niin kuin ohjeellisia. Mutta joka tapauksessa, kyllä se 13,5 täytyy olla elokuussa 2016, se täyttää 14 jo. Pentu edes luultavasti viimeinen hengissä oleva. On lähtenyt menettämään painoa. Se, että sillä on alkanut olemaan, tai sillä on ollut jo 2-3 vuotta lihaskatoa, ei ole mikään uutta vanhalla koiralla. Sen takia vanhalla koiralla ruokintaa täytyy muuttaa vähän niin kuin semmoiseen penturuokamaiseen systeemiin. Jos paino lähtee tipahtamaan, niin lisätään reippaammin rasvaa ja protskua täytyy olla koko ajan, että saadaan hiukan hidastettu sitä vanhuuden aiheuttamaa lihaskatoa, jota ei voi kokonaan estää. Se on asia, minkä kanssa vaan eletään. Se on valitettavasti vaan se tekijä, mikä nopeuttaa sitä hautaan joutumista. Se vaan on näin. Ja Peppi on ruvennut menettää painoaan. Ja se on semmoinen asia, minkä kanssa ollaan taisteltu. Se oli vuosi sitten, itse asiassa näihin samoihin aikoihin. Sen verran hiipumassa kovaa vauhtia, että meinasin, että noinko täytyy kaivaa talveeksi kuoppa valmiiksi. No ei tarvinnut. Luoja kiitos, onneksi. Ja sen luojan kanssa on mitään tekemistä. Meni ja paineli ja pyöri tossa, mutta nyt on taas, se on ollut viikko vähän kehnompaa. Se ei syö kunnolla, se on ruvennut laihtumaan kovempaa vauhtia. Täytyy katsoa, jolle se tos rupeat tokenemaan, niin sit se on eläinlääkärireissu. Lihaa se ei koske.
jostain kumman syystä. Kuivamuona ei uppo enää. Ja ensimmäiset merkit siitä, että ehkä hampaissa on jotain pielessä. Se on tyypillinen greyhound. Silloin hampaat huonossa kunnossa. Todella huonossa kunnossa. Se on greitten tyyppivika. Johtuu aika pitkään siitä pitkästä kapeasta kuonosta. Jossain määrin liittyneen johonkin rotutyypillisempään asiaan. Mutta greyhoundeilla tosiaan hammaskivi kiusaa todella paljon. Silloin leikot huonossa kunnossa. Eli voidaan olettaa, että se syöminen sattuisi. No toi on sellainen asia, minkä pystyy jonkun verran rajamaan pois ihan kipulääkkeellä. Vedetään enemmän rimadyyliä tai mitä sitten käyttääkään ja odotellaan tunti, lyödään sapuskaa eteen. Jos se siinä vaiheessa uppoo, niin syy ei ole ollut. Tai siis syy on ollut silloin tietysti kipu. Me ollaan käytetty Royalin ihan pienten niin, mamma ja papi ruokaa. Sen takia, että se rae koko on niin pieni siinä. Sen on helppo syödä sitä, mutta nyt sekään ei ole uponnut siinä, jonka jälkeen siinä rupesi tulemaan pikkuinen hiki, että herran aikaisin koiran täytyy saada ruokaa sisään. Kakkaa ihan normaalisti, että kyllä se niin kuin, närppihän se pitkin päivää jotain. Siinä vaiheessa, kun koira lähtee paino tippumaan, niin silloin ei enää pelätä niin kuin välipaloja, vaan sitä ruvetaan antamaan. Se on vähän semmoinen kaksipiippunen juttu. Nämä ohjeet on kehnoissa, kun me puhutaan nuoressa kasvavassa koirassa, mitä rupeaa närppimään ruokaa. Eikä saa painoa päälle. Niille täytyy hankkia se paino ja se tehdään monta kertaa ehkä hiukan no ei se ole peppu edellä puhu menemistä. Mitä mä mahdan selittää? Nyt ei mene taas ihan putkeen tänään. Joka tapauksessa niille tehdään nälkä aiheuttamaan, ei vielä kovempi nälkä. Mutta älkää tehkö tätä yksi. Nyt alkaa vaikka mun ja Marikan kanssa, että miten se kuuluu tyylipuhtaasti tehdä. Mutta vanhoilla koirilla harvemmin sen kanssa ruvetaan sitä ongelmaa ratkomaan tekemällä nälkää nälän päälle. Vaan ruvetaan sitten, hyväksytään vaikka se, että se ei syö aterioitaan kunnolla. On ihan se ja sama, että syökö vanha koira 10 vai 12 kertaa vai 2 kertaa vai kerran päivässä. Pääasia, että se syö ja paino pysyy. Paino pysyminen on oleellisin asia. Vanhan koiran on, sen täytyy olla einenpyöreä. Se ei koskaan saa olla semmoinen kilpailutimmi, semmoinen oikein kunnollisen nuoren parhaimmassa iässä olevan koiran näköinen. Vanhan koiran täytyy olla einen paksu, silloin se saa siitä sitä varaenergiaa, silloin taas ne puskurivyöhykkeet. Itse asiassa edelleenkin vanhan koiran ja pennun ruokkiminen ei itse asiassa ero oikeastaan yhtään mitenkään. Syyt on eri. Pikkupentu tarvitsee enemmän kaikkea sen takia, kun se kasvaa. Ne tarvitsee siihen lisääntyvään kroppaas niin, enemmän tukea ja enemmän rakennuspalikoita. Vanha koira tarvitsee kaikkea enemmän sen takia, kun sen aineenvaihdunta, sen kropan kyky muuttaa, rakentaa uutta, on heikko. Se moottori ei enää käy kaikilla pytyillä. Se yskii ja köhii ja venttiilit nakuttaa. Sen takia me tarvitaan siihen enemmän, että se saa edes se, että jos me otetaan 10% 100 grammasta esimerkiksi, niin se on se 10 grammaa. Jos me otetaan 10 grammaa 200, 10% 200 grammasta, niin se on 20 grammaa. Eli me saadaan enemmän kuitenkin samalla teholla. Vanhan koiran kanssa on vähän samasta siis kysymys. Ja me tiedetään, että Peppi söi nuorempana, niin kuin kaikki meidän koirat. Me en tiedä, miksi ne tykkää maksalaatikossa, saattaa olla se sokeri. Itse asiassa se on aika monellekin koiralle ihan tyypillistä. Silloin kun koira lakkaa syömistä ja paino tippuu. Tärkeintä on, että syö jotain. Sen on pakko saada kaloreja. Siinä vaiheessa ei mietitä, että saako se D-vitamiinia, kuinka saako se sinkkiä. Ne on ihan toissijaisia. Sen on pakko saada energiaa itseensä. Sen jälkeen vasta voidaan ruveta miettimään edessä sinänsä niinkin tärkeää asiaa kuin proteiineja. Pääasia, että se syö jotain. Ihan se sama, mitä se syö. Joten ei muuta kuin kauppaa ja maksalaatikkoa mukaan ja eteen. Ja sinnehän uppaa. Toinen, mistä Peppi tykkää yli kaiken, on nakit. Siis se on nakkihullu. Se on enemmän kuin suurin osa muista koirista. Joten lyödään vähän nakkia pystyyn, niin saadaan lisää kiihoketta siihen. Samaan aikaan saatiin eräällä tapaa muilutettu siihen sitä kuivamuonaa mukaan, että saadaan edes hiukan niitä suojaravintoaineja. Ja hyvin meni. Joten teinkö mä suurta eläinsuojelullista rikosta tällä hetkellä? Mä annan koiralle maksalaatikkoa, missä on sokeri. Siellä on jopa rusinoita joukossa. Sitten mä annan sille nakkeja.
missä on suolaa. Siinä on nitriittejä. Aivan hirvittävää myrkkyä. Mä annan sille kinkkua, missä on suolaa ja rasvaa. Kaiken järjen mukaan se nyt sitten kuolee ja se munuaiset paukahtaa, paukahtaa niihin rusinoihin. Sen lisäksi sen koko insuliiniaineenvaihdunta menee ihan peppulleen sen maksalaatikon sokerin takia. Sitten se saa vielä ne pahuksen nitriitit ja lisää suolaa nakeistakin. Verenpaineet heittelee. Sitten se saa vielä sitä kinkkua ja kinkun rasvaakin, jonka jälkeen sen haima sanoo poks. Meillä on elämänsä ehtoossa oleva koira, viittava 14. Jos se nyt on mennäkseen ja menee tyypilliseen syyhyn, tulee syöpä tai sisäelimet prakaa, niin onko syy silloin se, että se on saanut kinkun rasvaa tai rusinoita, vai se, että homma vaan meni pieleen? Tämä on tämä, mikä mua on itse asiassa ärsyttänyt aika paljon. Jos kesällä koira saa haimatulehduksen, eläinlääkäri kysyy ensimmäiseksi, onko se saanut rasvaa, onko se saanut makkaraa. Joo, kyllä, hyvin todennäköisesti on saanut, koska ylipäätään koiran ruokinta perustuu energialtaan rasvaa. Ja se, että suomalainen grillaa saattaa heittää grillimakkaran kuori, koira saattaa jopa varastaa grillimakkaraa tai saada sitä ihan tarkoituksella. Niin totta hemmetissä suurin osa on saanut silloin, ja sen jälkeen klik. Siinähän meillä olikin sitten syy- ja seuraussuhde. Se on saanut rasvaa ja grillimakkaraa, se on saanut haimatulehduksen. Okei, se johtuu silloin siitä grillimakkarasta. Okei, mutta ehkä se johtuukin niistä pahuksen niin marjoista, mitä se on yppinyt puskista. Vai mitä jos se vaan sairastuu? Mutta tähän asia useimmiten on täysin mahdoton. Ainakin siinä vaiheessa, kun eläinlääkäriaseman on pakko saada web-sivut, johon sen täytyy saada jonkunnäköistä sisältöä, vaikka se olisi pseudosisältö, näennesisältö. Ja mikä onkaan se helpompaa kuin laittaa nämä vanhat eläinlääkintäpuolen meemit näkyviin, grillimakkara ja rasva aiheuttaa haimatulehdusta. Vaikkakin se homma kylläkin toimii niin päin, että se haimatulehdus lähtee oirehtimaan siinä vaiheessa, kun koira saa rasvaa. Eli rasvaa näyttää, että on haimatulehdus. Mutta ei, sehän se ei ole tarpeeksi dramaattinen syy- ja seuraussuhde. Sama juttu rusinoiden kanssa. Jos koiralla on munuaisvika, se ei ole saanut rusinoi. Tough luck, tämmöistä tapahtuu. Jos se on saanut rusinoi, niin sitten joo, rusinat tuli ja rusinat tappo. Edelleenkin se, että rusinoista ja niiden riskeistä ei ole olemassa mitään muuta kuin kourallinen eläinlääkäri ja niiden valkkaamia syy- ja seuraussuhteita, missä on jätetty huomioimatta kaikki ne tapaukset, joita on sitten kymmeniä ylitte. Ylitterusinasysteemien, niin totta hemmetis, jos me päätetään, että me valkataan tämä tapaus ja toi tapaus, jätetään kaikki muut, niin totta kai meillä on näennäinen syy-seuraussuhde, jonka jälkeen on helppo perustella ihan mitä tahansa. Joka tapauksessa mulla on nyt vanha narttu, mikä on ruvennut syömään, syö epäterveellisesti, mutta on saanut painoa päälle jo. Makuasia, teinkö mä väärin? Mä olisin tietysti voinut todeta, että tasapainoinen, terveellinen, ruokaa juppo, se on kipiä jostain kohtaa, ja lopettaa sen koiran. Tai pakottaa se laihtumaan entistä enemmän käyttämällä ruokaa, mitä se ei syö. Hoito on oikea, mutta potilas ei kestä hoitoa. Nämä on näitä. Kinkurasva. Rasva sinällään ei ole. Ups, tässä tippuu kuppila lattia. Kinkurasva sinällään ei ole sen suurempi ongelma kuin mikään muu rasva. Se on ihan se ja sama, että annetaanko sille koiralle paistetus kinkusvalvonnutta rasvaa. Vai käytetäänkö me teurastuksessa kaavittua rasvaa. Se rasva on rasva. Tietysti me voidaan jossitella hiukan sen kanssa, että kinkurasva, mikä on ollut pitkään kuumassa, niin se rasvahappoketjut on lähtenyt vääntymään ja katkeilemaan. Toisin sanoen, siitä ei saada enää samaa rasvahappohyötyä kuin mitä raasta rasvasta. Se on ihan ilmiselvä juttu. Mutta edelleenkin siitä saadaan kalorit tulos. Eli se on ihan samalla tapaa lihottavaa tavaraa. Ja osa niistä rasvahapoista on kuitenkin käynnissä. Se, että jos me annetaan yhtäkkiä
kilo rasvaa koiralle, ja sillä menee pakki sekaisin, niin se menee ihan samalla tapaa, jos sitten annetaan kilo raakaa proikurasvaa kesällä tai annetaan syksyllä kilo raakaa lampaa rasvaa. Ei siinä mitään eroa ole. Se muulitku, mikä siitä kinkusta valuu, eli se neste, missä suurin osa on vettä, osa on jopa lisättyä vettä siinä vaiheessa, kun se kinkku on suolattu. Sehän on asia hiukan erikseen. Jos valutetaan se paistetus kinkusta valunut neste, siis tähän pitäisi olla ilmiselvä asia kaikille, mutta ei se ole. Edelleenkin joulun alla vissiin tehdyn Google-haku Suomessa on, miten joulukinkku paistetaan. Joka tapauksessa se neste, kun se otetaan talteen, laitetaan se kylmään. Se rasva hyytyy siihen pinnalle. Se on sitä valkoistihraa. Se on ihan annettavaa koiralle. Ei siinä ole käytännössä kakkaakaan suolaa. Ja se suolamäärä, mikä siinä on, niin ei se mitään haittaa. Sillä ei ole mitään merkitys kenellekään. Se suola liukenee siihen veteen. Sen on hiukan hankala jäädä siihen rasvaan, joka hylkii sen veden pois. Sen sijaan se ruskea litku, mikä jää sinne kelluvan rasvan alle, mitä voidaan käyttää kinkun kastikkeen ja muiden liemien mausteena. Siinä on suola. Ja siinä on aika paljonkin suolaa. Ja se on sellainen, mitä ei välttämättä kannata antaa koiralle, muuta kuin hiukan mausteena siihen sapuskan päälle. Pienessä määrissä on ihan ok. Koirakin tarvitsee suolaa. Ei siinä ole mitään. Mutta se on se ainesosa, mikä jouluna, kun koirat pääsee ryöstämään sen kinkun rasvan, kun sanotaan, niin on se, mikä aiheuttaa sen NS-suolamyrkytyksen. Eli koira saa liikaa suolaa, se sotkee koko sen mineraali-elektrolyytti-suolotasapainon, jonka jälkeen se lähtee juomaan liikaa, jonka jälkeen munoiset lähtee huuhtamaan lisää kamaa pois ja kierre on valmis. Se on siis se valunnon nesteosa, ei se rasva, joka siinä se ongelma on. Kinkun luu on, no joo, kypsä luu, lohkeilee sinne sun tänne, no niin lohkeilee se raakakin. Suurin ongelma siinä paistetus kinkun potkaluussa niin on se, että se on malliltaan ja kooltaan sellainen, että ahnekoira, joka ei ole paljon luita esimerkiksi syönyt, ja vaikka olisi syönytkin, niin ahnehtii sen mielellään liian isona palana. Osaltaan sen takia, että se maku on vahvistunut siinä paiston aikana. Se syödään liian nopeasti, liian isona paloina. Tai se pystytään, jos on tarpeeksi iso koira, no eihän sihun tietenkään kokonaispotkaluu tai imuroi, ei millään, mutta rotikka sen tekee jo. Niin silloin se koko pala on itsessään liian iso. Ja sehän ei taas liity joulukinkkuun yhtään mitenkään. Sama saadaan aikaiseksi ihan kesälläkin ja millä tahansa luulla. Kysymys on vaan taas kerran siitä luun koosta, eikä mistään muusta. Mä annan roikun jämät meidän koirille ilman minkäännäköistä huolta. Mä en jaksa kananluistoa jauhettu niin paljon. Se on yksi monien meemien näiden kinkurasva aiheuttaa haimatulehduksen ja rusinat aiheuttaa munuaissairauden ohella. Milloin pieni häivähdys, pieni kytkentä todellisuuteen ja sen jälkeen se on lähtenyt paisumaan, lähtenyt omille teilleen. Mä en jaksa siitä sen enempää, mutta kinkun luuta mä harvemmin annan koirille. Ihan just tästä syystä. Että se on malliltaan ja kooltaan vähän kehno. Ja sitten, no toinen syy on tietysti se, että jos meillä olisi yksi koira, me saattaisi jopa antaakin sen. Mutta kun meillä on tusina. Ja koirat ei kuulemma tunne kateutta. Mä luin sellaisen jutun ihan vähän aikaa sitten. Kyllä meidän koirat osaa olla oikein jumalattoman kateellisia. Antaakin kuuluu yhdelle ja vilkuttaa muille, niin ihan, se on semmoinen hyvä tapa saada mylly aikaiseksi. Älkää murehtiko asioihin niin hirvittävän paljon. Ainakaan pikkuasioihin. Teoreettisia asioita. Sellaisia asioita, mitä te luette netistä. Murehtikaa niitä ongelmia, mitä sillä koiralla on sillä hetkellä. Elämä on pirun paljon helpompaa sillä tapaa. Voitaisiin kaikki tehdä semmoinen pieni uuden vuoden lupaus. Vappulupaus, juhannuslupaus, ihan mikä tahansa lupaus. Mutta kuitenkin niin jätetään noi netin meemit ja uhkakuvat ja siis ne on kaikki lööppihuoraamista, ei yhtään sen kummallisempaa. Halutaan saada klikkiä sisälle syystä tai toisesta. Joko sen takia, että saataisiin potentiaaliset asiakkaat saitille, tai saataisiin ne ylipäätään lukemaan sen tai
ei tarvitse edes lukea, vaan ottamaan sen sivun auki, että saadaan näytetty ne mainokset. Mistään muusta ei ole kysymys. Unohdetaan ne älyttömät liioittelut, kummitusjutut. Keskitytään vaan niihin aitoihin ongelmiin, mitä niillä koiralla on. Jos koiralla ei ole ongelmia, niin voitaisiko elää semmoista ongelmanvapaata elämää ja pyyhkii uhkakuva pois ja olla murehtimatta. Mutta siinä vaiheessa, kun ongelmia tulee, aito ongelma, niin täräyttäkää jalat maahan, vetäkää syvää henkeä. Koittakaa saada se kuuluisa maalaisjärki, meemi, moodi päälle. Miettikää se otti kylmästi sitä asiaa, ilman hirvittävää tunteenpaloa, pelkoa, huolestuneisuutta. Koitakaa rauhoittaa itseänne ekaksi. Ja jos siinä vaiheessa tulee sellainen olo, että mä en osaa tätä yksin ratkaista, niin sen jälkeen huudatte apu. Naamakirjat, ryhmät, foorumit on yksi tapa. Niiden huono puoli on se, että sitten joudutte kyllä hiukan valkkaamaan sieltä sitä, mitä te käytätte ja otatte. Tai sitten soitatte meille, mulle ja Marikalle ja Sumppuun ja Katiskaan ja niin poispäin. Joka tapauksessa, hei, vuonna 2016-2017 siitä eteenpäin murehditaan aitoja ongelmia, ei teoreettisonta. Mut mä jatkan tätä Tapanin päivää, mä en nyt ajelulle mene, mutta kai tässä jotain muutakin saisi tehdä kuin istua ja maata ja syödä. Okei, palataan taas. Moi.